setti. Kohteena Visulahden rahakabinetti. Vuokrasin halvimman matkailuauton. Meille hyvä, toisille mauton. Vaimon ristikoita vieressä täyttää. Yritän opetella kytkintä käyttää. Lapset arvutelee mihinkä me mennään. Rankkasateessa iteni mä en näe mitään. Tässäkö tää oli? Levin elostielle lasten monopoli. Ja juomatta se kylmä alkoholi. On ollut joka soliperin jääkaapin ostin kuus. Tässäkö tää oli? Palu asfaltille autosta kykoliin. Vaikkei me radiossa nuorisoidoli. Ja nyt mitä ympäröitä totaalinen hiljaisuus. Lapset ansaitsee näitä yllätyksiä. On heille tuottanut liikaa pettyä.